Morjesta vaan kaikille, Mikko tässä ja mulla on teille siistiä kerrottavaa. Heti ensimmäisenä House of Ashes läpipelu on alkamassa. Mä oon kuvannut siitä jo pari sessiota. Tässä klippi. Mitä tuolla on? Okei, mä dikkaan ihan hulluna, miltä tää peli näyttää. Ei, saffi! Ja sitten asiaan. Mun ja Jeren yhteisellä kanavalla Kaljakamut on nyt yli 1000 tilaajaa. Me saavutettiin sen joitakin viikkoja sitten, mutta me halutaan tehdä jotakin erikoista sen kunniaksi. Joten nytten lauantaina 6. päivä marraskuuta illalla alkaa juhlastriimi. Jossakin siinä siis illalla kello 4-6 aikaan me aloitetaan striimi, jossa me pyritään pelaamaan mahdollisimman monta Half-Life-peliä läpi. Portal-pelit mukaan lukee. Aloitetaan ykkösestä ja lähdetään siitä vaan sitten menemään eteenpäin. Striimi pidetään siis Kaljakamujen omalla Twitch-kanavalla, joten käykää saman tien heittämässä vaan followi sinne. Lauantaina kun me aloitetaan, me pyritään pelaamaan mahdollisimman monta niistä läpi, ja jos me ei saada niitä kaikkia läpi, mitä me aiotaan pelata, Half-Life Alyx ei kuulu siihen, niin me sitten jatketaan niitä jossain toisessa striimissä toiseen kertaan. Mutta käykää heittämässä Kaljakamujen Twitch-kanavalle followi, linkki tämän videon kuvauksessa, käykää suppaamassa kans Kaljakamut, jos ette ole jo supannut. Ja toivottavasti nähdään siellä. Kiitos paljon!